Frans Nielsen rohkeasti ja taitavasti tämä nuori pelaaja siellä omalla alueellaan pelaa, mutta Laakso riistää häneltä kiekon pois. Ja pääseekö sitä rakentamaan vielä tilanteita? Tanska alkaa nyt vähän syvä, kyllä myöskin vähän. Ja Laaksonen tulee maalille! Ja rukiin ja pistetään kiekko maaliin ja peli on 6-0. Todella komea maali Antti Laaksoselta. Ja se on Laaksosen avausmaali tässä turnauksessa. Siinä Frans Nielsen leikkii riittävän kauan ja Antti Laaksonen käyttää tilanteen hyödykseen. Ja peli on 6-0.